Moikka! Täällä ollaan ekaa kertaa yksin täällä mun pikkumökissä käymässä koirien kanssa ja no, jos ette näe, niin hengitys höyryää aika kovasti, että täällä on varmaan pakkasta saman verran kuin tuolla ulkonakin, mutta ei se mitään. Tästä se lähtee. Mä menin lupailemaan sellaista pientä talokierrosta. Katsotaan onnistuuko, kun ei täällä ole oikein valojakaan joka huoneessa. Oli tarkoitus tulla käymään täällä jo päivällä, kun aurinko paistoi ihanasti, mutta jotenkin se aika tos meni ihan muita juttuja tehdessä. Tosiaan täällä on ollut vettä ja tää on umpijäässä. Niin kuin mä kerroin siinä mun aikaisemmassa blogipostauksessa, tää talo on tehty 2 osassa. Että toi vanhempi puoli on 50-luvun puolivälissä tehty ja sitten uudempi puoli on tehty silloin 69. Ja tää eteinen, missä mä nyt on tehty 69. Ja tästä sitten päästään tällaiseen toiseen eteiseen. Ja sieltä on sitten päässyt tonne vanhalle puolelle ja sitten tänne uudelle puolelle. Kurkataan vaikka tää uusi puoli eka. Tää oli se puoli, mitä mä olin ajatellut jättää semmoiseksi kylvemmäksi verstastilaksi nyt aluksi. Kun mä oikein tiedän, mitä mä tällä tilalla halusin tehdä. Tää on tämmönen yksi L-muotoinen huone. Edellinen asukas tai omistaja jätti näitä huonekaluja tänne. Koirat on näköjään ihan tyytyväisiä, että on joku paikka, missä kölliä. Ja täällä on tätä tavaraakin, mitä pitäisi alkaa nyt sitten vähän katsoa, että meneekö roskiin vai olisiko näistä jotain iloa tai hyötyä mullekin. Tää ainakin jää. Mä voin tästä kaapista kertoa joku toinen kerta vähän lisää. Ja täällä katsotaan, saisiko vähän valoa. Oli siis tää eteinen. Täällä eteisessä on tämmönen kellari loukko, mistä oli jonkun verran kosteutta ja huono tuuletus, että tuolla kasvoi kaiken maailman homeet. Me otettiin vähän näytteitä ja on nyt seurailtu tilannetta. Ja varmaan tämän kellarin takia siis tää talo myytiin purkukuntoisena, että mä en ole oikeasti maksanut tästä talosta mitään, vaan tämän tontin hinnan. Täällä on me ollaan myös vähän revitty, kun otettu rakenteita auki, katsottu tämän vessan kuntoon. Silloin kun toi uusi puoli on tehty, niin varmaan aika sama aikaan on tehty sisälle tällainen pikkukylppäri. Tää menee nyt sitten kokonaan uusiksi. Vähän kurjan näköinen, mutta eiköhän tästä ihan hyvä tuu. Täältä siis mennään tänne vanhan puolen keittiöön. Tää on nyt sitä puolta, minkä mä ajattelin kunnostaa ensimmäiseksi itselleni asuintiloiksi. Tää tulisi tulevaisuudessakin olemaan keittiö. Puulietta me silloin, kun käytiin tässä ekaa kertaa kunnolla paikkoja kattoon, niin käytettiinkin ja se toimii ihan hyvin. Ehkä mä nytkin laitan sinne kohtuulle, että mä pystyn täällä olemaan, jos vaan puut löytyy jostain. Ja sitten täällä perällä on sitten tällainen pikkuinen kammari, joka on alun perin ollut isompikin. Mutta tästä kammarista on sitten otettu tilaa sille kylppärille, että tää on nykyään aika pieni. Mutta enköhän mä tänne saa mahtua sängyn ja vähän jotain vaatesäilytystä. Täällä on ollut kans oma tulipesä tässä tämän kaapin kohdalla, mutta se on purettu ja tehty sitten tää kaappisysteemi, joka pienentää tätä tilaa kyllä aika paljon, että kaapit saa kyllä lähteä. Pitää ottaa noin makeat ovet talteen. Pikkukurkkaus vielä tänne saunaan. Tää on musta tosi hieno. 50-luvun alussa rakennettu pieni pihasauna, joka on niinku tosi hyvässä kunnossa. Käynyt paljon katsoa näitä vanhoja taloja, niin harvoin on niinku näin hyvin säilynyt nämä saunarakennukset. Tässä on tämmönen pieni eteistila ja sitten ihan siisti saunakammari, että tätä tullaan varmaan sitten käyttää semmosena taukotupana, kun tuolla aletaan remppailee.
Ja sitten tää itse löylyttely- ja vilvottelutila. Ja pakolliset pitsiverhot. Joo, ei me saatu tuli syttymään siihen lieteen nyt tänä iltana. Mä luulen, että meidän reissu jäi nyt aika lyhyeksi. Mutta ei se mitään. Ihan kiva oli käydä täällä nyt tälleen itekseen ja vähän miettiä ja fiilistellä, että miten täällä lähtee sitten hommat liikkeelle. Mä ajattelin, että kun tuolla ulkona oli nyt niin pimeätä, mä teen sitten erikseen semmosen jonkunlaisen epätoivoisen ja epämääräisen pihakierroksen, niin näkee sitten noin makeet ulkorakennukset ja kellarit ja muut sitten vähän paremmin. Mut hei, tää oli nyt tässä ja mukavaa viikon jatkoa.